Terve, mä oon Tomi. Mä oon VPK:n päällikkökoulutuksen saanut kaveri. Mä aloitin VPK-hommat, kun mä tulin YK-hommista niin vuonna 1986, ja silloin joku ilmaisjakelulehti niin halusi VPK:lle lisää porukkaa. No mä asuin silloin Falkulassa, ja niin lähin oli Tapanilla VPK, niin siellä oli joku avoimien ovien päivä lauantaina, niin meninpähän sinne käveleskelemään, kun se oli lähellä, niin nehän pisti mut saman tien testiin sitten, ei siinä mitään, ja okei, että mä oon saanut alkusammutuskoulutuksen niin Helsingin merenkulkuoppilaitoksessa aikanaan, ja Libanonissa mä jouduin sammuttelemaan näitä ruohistopaloja, mitkä syntyy valojuvaluodeista, mä että okei, tämähän on kliffaa hommaa, tehdään tätä, ja ne heitti mut saman tien sitten perehdyksen jälkeen niin sammutustyökurssille Helsingin pelastuslaitokselle, jonka mä kävin muistaakseni asemalla 3 Haakan pelastuslaitoksella. Ja sen jälkeen saman tien niin savusukelluskurssille, ja tämä järjestettiin taas keskuspelastusasemalla niin Kalliossa. Ja sen jälkeen on käynyt lukuisimpia kursseja vaikka minkä alan systeemeistä, ja aikanaan kohonnut yksikön johtajaksi ja näin poispäin, ja käynyt vuonna 1999 sopimuspalokuntien päällikkökurssin. Että tämmöiseen puuhaan pääsee, kun lähtee tämmöiseen hommaan mukaan.